tänä iltana tällä kertaa. Jumalan armoa ja rauhaa hyvin tasapuolisesti kaikille. No jälleen näkyy loma ilmat tullut takaisin, vaikka ne mennessä kuulemma täällä Kuhmossa välillä olla karkuteille ja me oltiin silloin Lapissa nauttimassa loma ilmasta. Se on joku toinen, joka sääilmat säättää, kun oli tässä joku satteinen kesä, niin kaikki sitten valitti, että kun aina sattaa. Ja nyt sitten on ollut kuiva kesä, niin nyt sitten ei ole kesäkään ollut kiva. Mutta minusta on ollut kivoja molemmat kesät. Tämmönen laulu laulettaa kuin Konstan suvivirsi tähän alakkuun. Ja ollaan Jeesuksen nimessä tietysti koolla. Ja uskottaa näin, että hänkin on täällä meidän kanssamme tämän illan ja tästä eteenpäin. Toivottavasti me pysyttää hänen matkassa. Mutta hän on hyvä paimen ja hän kaitsee meitä niin kuin oikein on, ja sen suhteen meillä on hyvä heittää toinen toisemme ja itsemmekin niihin käsiin, että hoitakoon hän sitten niin kuin haluaa. Ja mitä me tässä pitemmittä puheitta aloitetaan Konstan suvivirsi ja katsotaan jatkaa. Mitä sanoja ei onnistu oikein mulla yhtä aikaa näyttettua, niin tämä pitää mennä sitten näin. Ja.
Niin, rakas taivaallinen Isä, kiitos, että olemme saaneet kokoontua taas jälleen kasvojesi eteen. Poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja hänen sovintoverensä puhdistamana. Herra, me avaamme sydämemme sinulle ja pyydämme, että puhut meille tänä iltana. Annat meille sanoja, joita meidän sydämemme ehkä kaipaa tai jos ei kaipaakaan, niin sinä Isä tiedät, mikä on parasta meille. Anna Markulle todella semmoinen voitelu tuohon puheeseen ja tähän koko iltaan. Herra, me odotamme, että sinun voimasi ja sinun pyhä henkesi saisi olla täällä oikein vapaana ja voimallisena. Kiitos, että kuulijatkin saavat kokea siellä, missä ovat, jotka eivät täällä paikalla ole, että sinä taivaallinen Jumala, meidän Isämme ja meidän Herramme, sinä puhut. Sinä et ole koskaan meitä pettänyt tässä asiassa, vaan ilta illan jälkeen sinä olet meille ilmestynyt. Sitä me, Herra, odotamme. Me tarvitsemme tuonne arkielämään sinun voimaasi ja uutta voimaa ja semmoista iloa elää sinun kanssasi. Uudistua uskossa sinuun ja poikasi Jeesukseen. Niin, että kerran saamme olla perillä siellä taivaassa, siinä ilossa, jossa ei ole vaihteen varjoa. Tämä kesä on ihana, kiitos Isä siitä. Mutta me odotamme sitä kesää, joka on vielä parempi ja iankaikkinen. Ole ylistetty, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Siellä piti olla semmoinen kuin oikolla. Yeah.
Että näissä hengellisissä asioissa on hirveän paljon semmoisia asioita, mitä ihmiset ei käsitä. Ja sitten meillä on ne puheet niin kaukana siitä arjen todellisuudesta, että ihminen ei taaskaan käsitä. Ja sitten kun me yritetään jollekin kertoa, joka ei käsitä niitä, ja sitten me yritetään vielä niskasta vääntää väkisellä, että no asiat on ihan oikeasti näin, niin sitten me ei käsitetä, minkä takia ihminen sitten suuttuu. Mutta Jeesuksen kanssa ei ollut koskaan tämmöisiä ongelmia, kun ihminen, joka oli semmoinen ihan niin kuin, joka ei ollut ylihengellinen. Ei ollut niitä Israelin opettajia, eikä näitä fariseuksia, kirjanoppineita, jotka niin kuin luuli jokin tietämänsä kaiken Jumalasta ja Jumalan läsnäolosta. Niiden kanssa oli Jeesuksella aina, tai Jeesuksen se asennoituminen ärsytti niitä. Jeesus yritti niitä neuvoa nätisti ja ei ne koskaan oikein kuunnellut Jeesusta. Eikä aika hassu juttu. Mutta on tämmöinen ymmärrys katkos joskus. Minäkin joskus luulin, että tämä Raamattu on semmoinen kirja, että kyllä minä kun kerran olen tämän läpi lukenut, niin kyllä minä nyt sitten kaiken tien kysykään mitä vain. Tähän ei minun montakaan jaetta vielä läpi käynyt tästä. Ja niinpä kun tänä aamuna käveleskelin tuolla taas se vanha hauttumalta kävelin, niin siinä on ne sankarihauvat. En tiedä onko kukka käynyt, mutta se on nätisti jokkaiselle on punainen kukka. Ja minusta jotakin niin kuin taas sisällä liikahti, että siellä ne meidän sankarit on. Ja uudemmalla hauttuumaalla sitten on semmoinen kyltti, missä lukkoi näin, että ei vapautta ilman, vai onko se tässä vanhalla, ei vapautta ilman uhria. Ja minä ajattelin, että ilman noita miehiä, jotka meille tuntemattomana ovat rintamalla kaatuneet, ja me ollaan heille tuntemattomia, he ovat Suomen taistelleet vapaaksi, suojelleet ja varjelleet sitä omalla hengellään, niin he hankkivat meille vapauden. Ja sen takia me ollaan vapaassa Suomen maassa. Voisi olla, että meidän olisi pitänyt opetella Venäjä tai Saksa. Mutta he puolustivat omalla hengellään ja omalla elämällään sitä, että meillä olisi vapaus. Ja minulla ainakin on semmoinen syvä kiitosmieli heitä kohtaan, että he hankkivat meille vapauden. Siis tälle meidän koko ruumiilliselle elämälle täällä Suomen maassa ja semmoisen päätän tavalla. Tosin en tiedä, onko tämä nyt ennen niin vapaa tämä Suomi. Sinä osaat sitä miettiä, mutta minusta se ei olekin paljon ole, jos Brysseli määrää tiettyjä asioita ja on tullut semmoiseen kiristykseen. Mutta siitä en käy sen kummemmin vääntämään käyttää. En halua, että sinusta tullut sitten ihan sen takia, että käsität asiat eri tavalla kuin minä. Mulla on oikeus varmaan olla oma mielipiteeni kanssa siitä, eikö totta. Mutta samoin on näissäkin Raamatun asioissa, että jos jotta et ymmärrä, niin sen voit antaa mennä kuin vesihanaen selästä tai tulla kysymään tai sitten ruveta tutkimaan tätä isoa kirjoittaa, että olipa Assi ihan oikeasti noin niin kuin alakuseurakunnan uskovat teki niin, että he tutkivat kirjoituksia joka päivä, että oliko asia näin. Ja sitten ne kirjoituksista aina löysi, että no näinhän se menee. Mutta että kristinusko ei ole kirjausko. Eikä se ole uskonto uskontojen joukossa, vaan kristinusko on tarkoitus olla yhteys elävään Jumalaan, puhuvaan ja toimivaan, läsnä olevaan persoonaan,
joka toimii tänäkin päivänä. Sanoit, uskoitte, kun minä ensimmäistä kertaa helmontaherätyksessä meni ja sillä oli hirveä virkkäätä täällä se touhu. Niin minä katsoin, että voi kauhea tätä hommaa, että kun ihmiset pulvattaa vielä ratakieliä ja joku rupeaa puhumaan minun asioita, että kerta kaikkiaan nyt suukin. Ja tai isä jonkun semmoisen heikon ihmisen kautta sitten yritti puhua minulle asioita ja järkeä päättää näin se. Sitten vaan viesti tuli ja minä, että se pieni mies Erikssonin Juhani lauloi kauniisti ja puhui kauniisti ja minä sitten ajattelin, että no siinä se on miesten mies vasta. Pieni mies. Jumalan mies oli. Ja sitten tulee evankelista kaukkaa tuolta ja minä kuuntelen sitä, että ei kerta kaikkiaan, voi kun minäkin olisin tommonen. Osasin me kauniisti puhua ja puhua silläkin on, että se niinku sulattaisi ihmisten sydämet. Voi kun minä olisin niinku tuo Riitta Savolainen. Olisi se mahtava juttu. Ja niinpä minä sitten ajattelin, että no minähän mä en tuo Riita rukkoiltavaksi, kun se on noin valtava hieno puhumaan ja varmaan sieltä tullaan semmoiset, että näissä on samalla se jytky, että nyt minä sitten osaan puhua kuin Riitta Savolainen. Arvapa miten kävi. Minä menin toivorikkana, mulla oli kuule toivo ja unelma siinä matkassa, kun minä menin toinen toisella puolin ja kävelin siihen alttarille. Siellä oli tehty silläkin, mutta siihen pystyi polvistumaan vähän se jotta tuolle ja mitä hän lii sinne alla on. Tuolla lukiolla silloin pihtin tilaisuus. Ja niin minä menin siihen ja minä köpsähän polovilleen, mutta nyt tästä se tullut on se jyty. Unelma ja toivo rinnalla minä kävelen sinne, että jes. Riitta Savolainen vain hyvin markkas sen siinä tuumaan, että tulevalla matkalla kerrotaan sinun sydämesi salat Jeesuksen nimessä. Minä otin lapion ja unelman ja toivon hautasin seitsemän syltä silmään maahan, että nyt niitä ei ole enää olemassa. Siihen meni haave olla Riitan kaltainen ihminen. Puhua yhtä sievästi, että ihmiset uskosivat. Itse mielessäni olin lauleskellut varmaan sitä laulua, että se kerron niin armahtavasti, että kaikki voisi uskoa sen. Vien maailman ääriin asti, viesti Kolkatan rakkauden. Se kerron niin armahtavasti, että kaikki voisi uskoa. Ja minä olin nokkaporossa ihan maata, menin niin kuin, että varmasti olisi pystynyt kylvämään monet perunat päällekkäin siihen urroin, kun minä kävin. Se oli niin syvän se oja, kun minä viin sitten. Syvässä semmoisen epäonnistumisen suossa. Tietysti suohon tullut ilmaiset ojat, kun minä sen kävin. Se oli niin syvä se tunne. Ja minä että minne ihmeen matkalle, minä en ole menossa minnekään matkalle. Ja kuinka ollakaan sitten joku sanoi, että kuule, Ristijärvellä on Riitta Savolainen tänä iltana, lähetkö sinne? Ja minä olin jo siinä sillä mielellä, että kerta kaikkiaan minä en lähde minnekään. Mutta lähtisin ties ajamaan. Että lähden ajamaan ja istun takapenkissä ja murjotan. Viimeisen päälle minä murjotan. Niin minä istun takapenkissä ja minä murjotin sitten. Ja sitten siellä oli yksi toinen tuttu ihminen minulle Hyrynsalmelta. Ja hän sanoi, että kuule, tulisitko tuohon, haluaisitko, että sinuakin siunatta? Ja minä ajattelin, että jää vieläkö lisää, että mulla ei enää toista unelmaa eikä toivoa, mitä haluat. Että nyt tämä kyllä tämä peli sopi olla. Ja vähän vastahakoisesti minä, että no minä sitten tulen, kun noin nätisti pyyhä. Ja niinpä minä menin ja sitten se passitti siihen sohvan vierelle, että käyppäs Markku tähän. Toiselle puolen tuli nainen suoraan navetasta ja naisi niin lehmälle, että et voi kuvitellakaan. Toiselta puolen rupeen ja se puluputus kuulumaan, kun kielillä uhkui. Ja toiselta puolen rupeen ja se navetalle tuoksuva nainen sanomaan, että kuule. Kiitä Jumala, että olet juuri sellainen kuin olet, sillä vain siten sinä voit parhaiten palvella elävää Jumalaa. Minä kysyn, että pystyykö uskonto tai teoria tai kirja uskonto tekemään tämmöistä, että tiedät,
tietää noin tarkasti minun sydämen salat. Sillä hetkellä aukesi kaksi hautta, unelma ja toivo nousivat ylös sieltä haudasta. Ja niiden kanssa minä tulin takaisin ja minä olin älyttömän tyytyväinen, että hei tämmöinen repallinen äijärähinä kelepaa sittenkin Jumalalle. Ja niinpä Raamattu sanoo täällä toinen kirja korintolaisille. Mutta kun heidän sydämensä kääntyy Herran tykö, otetaan peite pois. Ja unelma ja toivo saa herätä henki. Sillä Herra on henki ja missä Herran henki on, siinä on vapaus. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Ja eipä siihen paljon se näppää tarvitse. Sitten mä ajattelin, että jos mä tämmöisen minä vältän ja minun puheeni kelevuu vaan Jumalalle, niin kelevatkoon se ihmisillekin. Tää pankoon sormet korvin, että en kuuntele. Mutta jos sulle on käynyt näin, että sinä olet unelma ja toivo haupannut, niin minä toivon, että tänä iltana sanot semmoisen pienen ajatuksen siitä, että tämmöisenä niin minä saan palvella elävää Jumalaa. Kun meillä on siellä, missä Herran henki on, siellä on vapaus. Ja nyt kun siirryttäin sitten sinne Golgatan todellisuuteen, siellä Jeesus meni Golgatan ristille. Me ajatellaan, että kun mä oon tämmönen, minun mielestä se on väärin. Koska Jumala ei yhtään tehnyt semmoista halva-arvoista ihmistä. Vaan hän sanoo meille, että me kaikki ollaan kallisarvoisia. Sä ajattelet, että no niin, ainakin Suomen valtiolle. Kun Jumala ei nimittäin meitä pidä halapana, ei orjana eikä kurjana, vaan vapaana ja kallisarvoisena. Ei vapautta ilman uhria. Vapautemme on älyttömän kallis sen antajalle, mutta meille se on synnilahja ensinnäkin Suomessa. Hengellinen vapautemme, kun Jeesus osti meidät ja me saimme uudesti syntyä ylhäältä, me synnyttiin Jumalan valtakuntaan sisäisesti, hengellisesti. Me tavallaan saattiin samalla keinoin se Golgatan taistelun tuloksena. Ei vapautta ilman uhria, syntyä uudesti ylhäältä. Ja jos katsotaan vielä tuosta vapaudesta Luukkaan evankeliumi 4. luku. 15. jae. Jeesus opetti heidän synagogissaan ja kaikki ylistivät häntä. Ja hän saapui Nasarettiin. Nasaretihan oli semmoinen, että eihän se tämä mitään hyvää tulla. Se voisi olla niin kuin kuhma. Ei sieltä voi mitään hyvää tulla muuta kuin lankku ja kuhma. Kaikki opettivat heitä heidän synagogissa. Hän opetti heitä heidän synagogissa ja kaikki ylistivät häntä. Ja hän saapui Nasaretin, jossa hän oli kasvatettu. Ja meni tapansa mukaan sapatin päivänä synagogaan ja nousi lukemaan. Onhan meilläkin semmoinen tapa, että tapani mukaan minä tulen vapikselle. Ja kuuntelemaan, kun joku sitten nousee semmoinen puusepän poika puhuu. Ei onnea, vaan Jumalan sanoja. Niin hänelle annettiin profeetta Jesajan, tässä lukko Jesajan kirja. Kun hän avasi kirjan, löysi hän sen paikan, jossa oli kirjoitettuna. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minun julistamaan evankeliumia köyhille. Hengellisesti köyhä ihminen ei tarkoita rahallisesti, vaan hengellisesti köyhä. Kun sitten voi luulla, että hei, eihän rikka tota tarvitse. Päinvastoin, hekin tarvitsevat. Mutta kun on semmoinen tyhjyys sisällä, että mitä mä tällä elämällä tekisin, ei ole enää elämää. Ei ole sisältä. Ei ole semmoista, että hei mihin, mitä mä tekisin. Miksi mä oon täällä? Tullu semmoinen onttoa. Niin heille julistamme evankeliumia. Tuo julistaa-sana on aika semmoinen jännä homma. Kuulemma suomen kielessä pikkusen köykäinen tämä ilmaisuajatus. Se kuulemma tarkoittaisi näin, että kertomaan ihmisille virallista totuutta. Tämä on virallinen totuus tässä asiassa.
Eli evankeliumi on ilosanoma, se on virallinen totuus, Jeesus on tullut ja kuollut meidän syntien vuoksi. Meidän on syntynyt vapahtaja, Kristus Herra. Saarnaamaan vangituille vapautusta ei tarkoita niitä, jotka linnassa istuvat peräyttään. Mutta monet voivat olla erilaisten asioiden vangihtemme ja orjuuttamme. Ja joku siellä kotona istuu ja hampaat narskuu, että kerta kaikkiaan minä pääsin sen kimppuun, niin tuo unelma ja toivo lähti sieltä kyllä viimeisen kerran viereltä. On vihan vankke, katkeruuden vankke. Uskonnollisuuden kahleissa on valtavan monet. On kylläpäs nätiä. En sano enää. Mutta semmoiset, jotka tuntee olevansa vangittuja, niin saarnaamaan niille vapautusta. Ja tiedätkö, miten älyttömän kivalta tuntuu, kun saa vilaskea ihmisen olokapäälle käteensä ja sanoa, Jeesuksen nimessä minä vapautan sinut nyt. Ja ihminen, joka on pienestä pitäen kantanut mustaa laukkua mielessään, niin kokee vapautuksen. Kerran tuli eräällä paikkakunnalla ihminen siihen alttarille, ja, tai tuolilla istuttu köpötti siinä, kun oli vähän jääkkäämpi henkilö, niin hän sitten sanoi mulle, että hän on siunaa vai minun. Minä ajattelin, että no minäpä siunaa. Ja kun minä rupesin siunaamaan, niin se oli niin kuin pikkutyttö ja välillä isompi tyttö siinä. Ja sillä oli musta käsilaukku ja visusti kiinni ja synkkä ilme kasvulla. Minä ajattelin, kerta kaikkiaan. Mitä siellä ihminen matkassa skannat? Sulla on joku musta semmoinen ja siellä ei ole sieviä kirjeitä siellä sinun laukussa. Hän kääntyi minun päin kahtumaan ja hän rupesi kyynelehtimään, että kuule, minä kannan vihaa sieltä kouluajolta asti, kun minua kohdettiin huonosti. Ja minua kiusattiin. Ja minua vähän pilkattiin. Niin ikinä voi antaa heille anteeksi. Hän oli vangi. Hän oli ollut kahleissa koko ikänsä melkein sen takia, että häntä oli koheltu huonosti, kun hän oli köyhän talon tytär. Eikä ollut hienoja vaatteita. Eikä varmaan hänen ulkonäkökään ollut häntä itseään miellyttänyt sen jälkeen. Ihan semmoinen herttainen uurtelin mummeli sinne minun vieressä istui. Minä hänelle sitten sanon, jotenkin näin, että Jeesus on tullut sitä varten, että julistetaan vangitulle vapaus. Ja vähän kahtoi minua epäilevästi, mahtaako se toimii. Mä että kyllä se toimii. Tahan se antaa anteeksi. No haluaa. Jeesuksen nimessä minä julistan sinut vapaaksi tässä ja nyt. Ja sillä hetkellä se purskahti naurun. Hän oli vapaa. Eli tarkoittaa sitä, että vangittu tulee vapaaksi ja sokeille näkönsä saamista. Ja taisi ihan pikkusen sokkeihin olla omille itselleen. No niistä sitten joskus enemmän ehkä. Ja päästämään sorretut vapauteen ja tuo sorrettu ihminen pääsi vapauteen sillä hetkellä. Hänestä tuli Jumalan valtakunnan täysvaltainen kansalainen. Saattohan olla sitä ennenkin. Mutta en ole häntä koskaan aikaisemmin nähnyt, eikä kukka ollut minulle kertonut, että se kantaa vihaa sisällään ja katkeruutta. Mutta Jumala taas tiesi ennakolta, että ihmisen sisi kärsii. Eikö hieno juttu? Kyse siis ei ole uskonnosta, vaan kyse on suhteesta elävän kaikkivaltiaan Jumalan kanssa, joka johdattaa niitä, jotka kulkevat rukoille. Ja kun me kuljetaan rukoille, niin Jumala johdattaa meitä. Ja minä tiedän, että näissä tilaisuuksissa monella tekisi mieli sitä, että heidän puolesta rukkoiltaisiin. Minäpä kerron sinulle. Ota tämmöinen paperiarkki. Kirjoita siihen se rukkousaiheesi, mikä se on. Ja sitten kun sulla on raamattu, niin pistä se tähän Luukkaan evankeliumiin, vaikka 4. luvun kohdalla. Niin me sitten lopuksi rukkoillaan kaikkien puolesta yhdessä könttänä.
että se on siellä Luukkaan evankeliumi, siis sinun ja Jumalan välinen asia. Minä en halua sinun asioita tuoda julki ja ruveta niitä sitten netissä selekkaamaan. Vaan silläkin on, että se on sinun ja Jumalan välinen asia ja Jumala, joka salassa näkki, niin maksasi. Eikö totta? Niin. Voit kokea sitä. Ja sitten vielä Jeesus sanoi, että ja saarnaamaan Herran otollista vuotta. Ja sitten mä saarnaan, minenhän tarkoitti, että minä julistan teille, että mun virallinen totuus tässä asiassa on, että on virallinen totuus tässä asiassa, on Jumalan otollinen vuosi. Se voi kestäisi vähän. Ja käärittyen kirjan kokonaan antoi sen palvelijalle ja istuutui, ja kaikki synagogassa olivien silmät olivat hänen kiinnitetyt. Ja kaikki lausui hyvän todistuksen, ja vähän ajan päästä kaikki ihmettelyä ja hämmästyksissä, kun hänen opetuksessa, tai sillä hänen puheessansa oli voima. Ja sitten vähän ajan päästä kaikki tulee kiukkua täyteen, 28. sanoi, että tämän kuullessaan kaikki, jotka olivat synagogassa, tulivat kiukkua täyteen. Onpas ihmisellä jakomia. Ensi olla innossa, jestaa, kaikki toimii. Siinä kato kävi niin kuin minulla, että minä menin unelman ja toivon kanssa alttarille. Mulla oli hirveä unelma ja mulla oli hirveä toivo siitä, että kun minä näen tuonne alttarille, niin kun Riitta Savonen siunaa minua, niin minä puhun samalla kenoa enkelien kielellä. Mut ei onnistu. Niin minä tulin sitten kiukkua täältä. Ensin minä ihastun sitä puheesta ja sitten tulin kiukkua täältä. Me ollaan ihmisiä. Eikö totta? Mutta on mahtavaa olla Jumala. Niin, eli kirjoita sille paperilapulle hyvin pikku tekstillä se sinun rukkousaiheesi ja pistä siihen raamattusi väliin. Rukkoilla sitten, että Jumala ottaa sen huomansa, niin kuin täytyykin ottaa. Jotkut sitten sanoo, että kun me ollaan niin syntisiä ja tuntuu, että miten tästä nyt tullaan? Semmoinen kirja mulla on, kun oletko aikonut antaa periksi. Siellä on tämmöinen määritelmä synnistä, syntisestä. Syntinen on sellainen ihminen, joka elää siten, että hän tunnustaa saatanan voiman suuremmaksi kuin Jumalan voiman. Eli sen kahlitsijan voima on suurempi kuin vapauttajan voima. Minäpä kysyn sinulta. Jos Suomen kohdalla olisi käynyt niin, että Suomi ei olisi pärjännyt tätä taistelua, mitä me oltaisiin? Jos Jeesus olisi Kolkatalla hävinnyt, olisiko meillä vapahtajia? Niin. On sillä hetkellä, hän on suurin voima, eikö totta? Ja kun Jeesus sitten nousi kuolleista, niin hän tuli ja sanoi, että minulle on annettu kaikki valta. Paljonko sitä? Ei mitään. Minulle on annettu kaikki valta. Menkää kaikkeen maailmaan ja kertokaa kaikille ihmisille, tämä on virallinen totuus tässä asiassa. Minä olen kuollut ja rakastan kaikista ihmistä. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujina, sanoo Galattalaiskirja 5.1. Älkääkä antako sitoa uudestaan itseänne orjuuden ikkeeseen, ei mihinkään hengelliseen kahleeseen, ei mihinkään semmoisen, mikä niinku vangitsee meitä. Katkaistaanko tähän hetkeen historiamme? Siellä saattaa olla niitä laukkuja, niin kuin tuollakin ihmisellä, niin oli semmoinen musta laukku siinä ilmestyksissä, minkä minä näin, mitä hän mukanaan kantoi. Oot sinä joskus nähnyt, kun vanha täti asettaa mustan laukun nätisti molemmille jalakkoille, pitää kummastakin rivasta kiinni ja töpsää tähän siihen. Hän oli semmoinen, vaikkei hänellä sitä ollut. Missä hän kantoi sitä vihtajaa? Hän koki vapaa. Jeesus tuli vapauttamaan meidät. Ja kun sinusta tuntuu, että mahtaakohan tuo ihan niin mä, että minä kelepaisin Jumalalle, niin luetaan vielä tähän Jesaja 43:1-5. Mutta nyt näin sanoo Herra, joka lui sinut.
joka valmisti sinut, Jaakob ja Israel. Älä pelkää, sillä minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Ja ihan samalla tavalla, kun sinä olet suomalainen, ruotsalainen, norjalainen, mikä hyvänsä, niin kun sinä olet syntynyt siihen maailmaan, niin sinut, esimerkiksi sinun suomalaiset taistelijat, jotka kuolivat meidän puolesta, niin he ostivat meidät vapaaksi. Ja kun me synnyttiin Jumalan valtakuntaan uudesti syntymisen kautta, ei uudelleen syntymisen kautta, mutta sitä, että meidän sydän otti Jeesuksen vastaan, niin me synnyttiin Jumalan valtakuntaan ja Jumala on meidät lunastanut, nimeltä kutsunut ja Jumala sanoi näin, sinä olet minun. Ja Suomi pystyy sanomaan sinulle ja minulle, että sinä olet minä. Eikö totta? Hyvin yksinkertaista ja simppeli. Joko tämä nyt alkaa niin olla ymmärrettävällä tasolla, tämä evankeliumin ydin. Toivottavasti näin. Jos vetten läpi kuljet, olen minä sinun kanssasi, älä lähde kävelemään lammasjärveä poikki, ei onnistu. Jos virtojen läpi eivät ne sinua upota, et pääse pajakasta yli, varmasti humpsahat. Jos tulen läpi käyt, et sinä kärvenny, eikä liekki sinua polta, niin ei voi olla, että parta pallaa. Mutta jos sinut yritetään tuhota vastoin Jumalan tahta, niin ei onnistu. Sillä minä olen Herra sinun Jumalasi, Israelin pyhä, sinun vapahtajasi. Nyt tässä puhutaan sinun Jumalastasi, Israelin vapahtajasta, eli Jeesus on Jumala. Minä annan sinun lunnaiksesi Egyptiin, eikö Egypti ole aika suuri maa? Ja kun vertaat itseäsi, niin ajattelet, että no eihän minä ole mitään. Yksi ainoa ihmisen repalle, esimerkiksi minä tai sinä, ollaan Jumalan silmissä arvokkaampi kuin Egypti. Sinun sijastasi Etiopiin ja Sebaan. Eli nyt on joku iso pläntti maita. Sinä tai minä ollaan kalliimpi Jumalan silmissä. Miltäpä tuntuu? Koska sinä olet minun silmissäni kallis ja suuri arvoinen ja koska minä sinua rakastan. Miltä tuntuu? Hyvältä. Nuo suomalaiset sotilaat rakasti meitä niin paljon, että he antoivat henkensä meidän puolesta. Hankkiaksen meille vapauden tänne Suomen maalle. Samalla tavalla Jeesus meni Golgatan ristille, että hän hankki meille vapauden. Ja lepakko. Hyvä. Annan minä ihmisiä sinun sijastasi ja kansakuntia sinun hengestäsi. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Minä tuon sinun siemenesi, siis lapsesi, päivänkoiton ääriltä. Päivän laskelmilta minä sinut kokoan. Ja nyt sitten vielä jos luetaan yksi korintolaiskirja tuosta, vai et, yksi korintolaiskirja 6, 19 ja 20. Vai ettekö tiedä, kyllä teidän ainakin jo pitäisi tietää, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli, joka henki teissä on ja jonka te olette saaneet Jumalalta. Te ette ole itsenne omat. Me ajatellaan, että no minä olen itseni ja itseni oma. Höpö, höpö. Me ollaan suomalaisia, Suomen kansalaisia, me ollaan Suomen omat, eikö niin? Ruumiimme puolesta. Ja sitten me olemme Jumalan omat, vaikka emme ikinä tunnustasi Jeesusta Kristusta Herraksemme. Raamattu sanoi, että jokainen sielu on Jumalan. Mutta jokainen ei halua Jumalan kanssa olla. Ja se henki, minkä Jumala meihin puhalsi, niin se joskus lähtee tästä ja menee sitten sinne, minne ihminen on valinnut. Niin paljon meille annettiin kuitenkin vapautta. Ja kun sinä ja minä tästä lähdetään, minä havainnollista, meillä on ihan Suomen maassa vapaus mennä minne me halutaan. Eikö totta? On meillä vapaus mennä Ruotsinkin tai Norjankin. Ja Ruotsin mennä niin saattaa olla, että niin jalat eillä tuovat pois, kun siellä on niin paljon sitä tautia. On sitä Suomessakin. Mutta meillä on vapaus mennä minne halutaan. Samalla tavalla meillä on vapaus lähteä Jeesuksen luota, jos ei kiinnosta.
Jeesus kysyi, että tahdotteko tekin mennä pois. Siis tämä ei ole yhtään orjallista. Ja vapiksella oleminen ei ole yhtään orjallista. Eikä se, että sinä katot sieltä netistä tätä. Sekä ei ole orjallista. Se ei ole. Painat vähän sormella, että seis, en mä tuommoista kuuntele. Se on sitä, mitä seis. Mutta Raamattu sanoo, että tämä aarre on meillä saviastiossa, että tuon suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meissä. Ettekö tiedä, että teidän ruumiin on Pyhän Hengen temppeli, joka henki teissä on, jonka te olette saaneet Jumalalta. Ette ole itsenne omat. Te olette kalliisti ostetut. Kirkastakaa siis Jumala ruumissa. Kalliisti ostetut. Mikä oli se hinta? Jeesus levitti kätensä ja sanoi, että näin paljon minä sinua rakastan. Ja antoi henkensä. Ja kantoi ristille meidän syntimme ja rikoksemme ja pahat tekomme. Ja nyt jokainen uskomalla häneen saa synnit anteeksi Jeesuksen nimessä. Kelpaako? Hyvä. Ja nyt kun sulla on siellä Raamatun välissä se kirjoitettu lappa. Nyt sulla ja mulla on sitten asioita Jumalan valtaistuminen, eikö totta? Kun sinä salassa rukoilet, niin Jumala salassa sulle maksaa. Tämä on minun henkilökohtainen periaatteeni, kun minä kerron vielä sinulle yhden asian. Joo. Herran istut töröitettiin tai oltiin tällä vapiksella tällä kertaa ja yhtäkkiä tuli sitten vähän semmoinen ilmestys, missä niin kuin Jeesus tuli ja laski semmoisen suojaverhon erään ihmisen ympärille. Ja siihen tuli sitten sama kaveriksi näin, että Jeesus on niin herrasmies, ettei hän sinun asioitasi halua julkisuuteen. Vaan hän laskee suojaverhon sinun elämäsi ylle nyt ja tulee sinne verhon sisälle ja kysyy nätisti, korjattaisiko tämä asia? Ja nyt kun sulla siellä on se paperilappu siellä Raamatun välissä, tämä on kuvatellut mulla viikon, tämä näkyy mielessä, että näin tulee tehdä. Miten hän? Sulla on siellä se kirjoitettu lappu Jumalle, että hei, tämmöistä asiaa minä sulta pyydän. Niin viihän se taivaan isän työpöydälle nyt ja sanotaan, että tähän minä haluaisin ratkaisun. Sinun tahtosi tapahtusi ja minä saisin kokea ensinnäkin vapauden. Ja nähdään sen, että kuinka Jumala sinä vastaat rukoukseen pienen ihmisen, hänelle tuntuvaan suureen häntä, joka on Jumala sinulle pieni. Taivaan Isä, me tuuvan nämä rukousaiheemme sinulle ja kiitetään siitä, että sinä olet meitä kuullut, ollut meidän kanssamme ja vahvistat meitä tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Kiitos, että saamme uskoa siihen, että sinä, joka kuulet meitä, jolle kirjoitettiin tämä kirje, uskallamme laskea tämä sinun sanasi keskelle. Hän on julistanut meidät. Tai lähettänyt meidät julistamaan vangitulle vapautusta, sokeiden näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen, julistamaan Herran otollista vuotta. Isä, me uskomme siihen, että tänä päivänä nuo kirjoitukset on totta, ja siksi me uskallamme heittää oman elämämme tärkeimmät asiat ja toiveet nyt sinulle. Kiitos, että tulet pitämään huolta ystävieni asioista ja se tärkeistä asioista, joiden puolesta nyt kaikki yhdessä rukoilee. Kiitos Isä, että ilmestyt näissä asioissa ja saadaan vielä kuulla, kuinka moni niin kuin virvoittuu siitä, että Jeesus, sinä vaikutit tekemisiin ja tahtomisiin. Jeesuksen nimessä ole siunattu ja vapaa. Aamen. Tämän lukkoaikamassa tämän yleensä, että saa muistaa minua, niin kun te katselette näitä Facebook-sivuja sitten myöhemmin, niin muistetaan aina näitä ihmisiä, jotka on tänne kirjoittanut jotakin.
Ja nyt meillä alkaa sitten toisenlaiset juhlat, jossa me suljetaan tämä nettiyhteys ja me ruvetaan täällä laulamaan ja on todistusten vuoro ja rukousten vuoro ja ehkä me siunataan toinen toisiamme. Ei me siunailla niin kuin minun joskus siunattu, tommonen sä tuo Markku, tommonen sä. Mutta joku ennen vanhan sanottu, että se siunailla ei ollut jollekin mieleen, kun vanhat katsoivat, mikähän se tuosta ei tullut isona. No ei minusta onneksi isoa ikinä tullutkaan, mutta jalat yltää maahan. Se riittää. Ja jos sydän yltää taivaassa, niin onhan siinä vittuutta. Niin toivottavasti sinullakin on näin onnellisesti asiat. Toivotan sinulle Jumalan siunasta ja saatu muistaa minuakin sitten rukousin siellä, kun mennään reppaset jossakin ja taivaan isä sanoo, että no muistettaas sitä Markkuakin. Mulla on ollut rukousaihe vähän toistakymmentä vuotta. Ja joskus aina tuntuu, että nyt unelma ja toivo rinnalla kävee. Ja sitten tuntuu, että ne pitää haukata tuonne Lapin erään. Jospa se tästä vielä tulisi. Ja tämä vapis saisi kokea myöskin siunauksen. Sekin olisi tärkeää. Toivotaan sinulle hyvää jatkoa. Ja sitten ensi lauantaina täällä on Kyösti Erkin Korpi. Jos et tunne evankelistaa, niin hän on ollut semmoinen aika vaelakas elämä, mutta se ei vaikuta siihen uskon elämään, kun uskon elämä on eri elämä kuin mitä se historia. Uskon elämä on nyt tätä hetkeä ja sitä eteenpäin. Mutta hänet myöskin videoija ja saat olla sitten matkassa nauttimassa täällä meidän kanssamme Kyösti Erkin Korven räväkästä opetuksesta ja saarnasta. Jeesuksen nimessä ole siunattu. Amen.